Arvoisa puhemies! Hallitusohjelmaan on kirjattu maininta työllisyyttä ja kasvua, mutta siitä lähtien, kun hallitus on muodostettu 2011, työttömyys on vain kasvanut. Tällä hetkellä työttömiä on noin 10% enemmän kuin vuosi sitten. Tutkijoiden mukaan voidaan puhua jo massatyöttömyydestä. Työttömyysmenot ovat kasvaneet tänä vuonna arvioidun 5% sijaan 15%. Ensi vuonnakin työttömyysmenot kasvavat ja työttömyysvakuutusrahasto joutuu ottamaan velkaa satoja miljoonia euroja säilyttääkseen maksukykynsä. Kysyn ministeri Ihalaiselta, mitä hallitus aikoo tehdä lupaustensa täyttämiseksi, jotta suomalaisille riittää ja löytyy jatkossa töitä. Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, kysymys on sillä tavalla hyvin ajankohtainen, että meillä on 350 000 ihmistä nyt työttömänä. Ja tässä salissa on tullut kannettua huolta siitä, että näiden työttömien joukosta alkaa nyt olla puolet sellaisia, jotka on vaikeammin työmarkkinoille takaisin pääseviä, tarvitsevat siis koulutuksellisia ja muita tukitoimia, jotta ylimalkaan tie avautuu avoimille työmarkkinoille. Ja tämä on tämmöinen rakenteellinen iso haaste, 90 000 pitkäaikaistyötöntä tässä joukossa. Ja kaikkihan tämä viime kädessä pohjautuu siihen, että jos me ei saada vientiä vetämään, me ei saada kasvua liikkeelle, jos me ei saada investointia Suomeen, niin tämä tilanne johtaa siihen, että meillä on hidasta kasvua ja meillä on vaikeuksia työllisyyden kanssa. Tämä on se perussyy, jonka pohjalta voidaan rakentaa parempaa työllisyyttä. Ja hallitus on tietysti tehnyt erittäin paljon sen eteen, että näitä investointiedellytyksiä Suomeen ja kasvun edellytyksiä Suomeen parannetaan ja että me myös panostetaan niiden ihmisten turvaan, jotka ovat jääneet työttömäksi. Ja tässä työssä me tehdään erittäin paljon. 120 000 ihmistä on nytkin näiden toimenpiteiden piirissä. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Kokko. Arvoisa puhemies! Maamme nuorisotyöttömyys kasvaa nopeinta vauhtia unionin alueella. Työttömyys koskettaa joko suoraan tai välillisesti suurta määrää suomalaisia. Tämän seurauksena nuorten syrjäytyminen lisääntyy sekä tunne yhteiskunnan ulkopuolelle jäämisestä kasvaa. Hallitus on luvannut toteuttaa niin sanotun nuorisotakuun. Tämä ei ole kuitenkaan käytännössä toiminut eikä toteutunut. Valtiontalouden tarkastusviraston selvityksen mukaan nuorten työttömien määrä kasvoi edelliseen vuoteen verrattuna. Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, että mihin toimiin hallitus aikoo ryhtyä ja mitä merkitystä nuorten työttömyyden nujertamiselle ja mitä aiotte tehdä niiden nuorten eteen, joilla on esimerkiksi tutkinto, mutta töitä ei ole löydetty. Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, se on totta, että meillä on 51 900 alle 25-vuotiaita työtöntä, eli 5 000 enemmän kuin vuosi sitten. Ja juuri näin. Tämäkin tarkoittaa sitä, että sen ensimmäisen työpaikan saanti näinä aikoina on vaikea, vaikka nämä meidän tukitoimenpiteet ovat erittäin merkittäviä palkata nuori ensimmäiseen työpaikkaan. Meillä on kuitenkin 24 500 nuorta saanut nuorisotakuun aikana palkkatuella tai sanssi-kortilla työpaikan. Se ei ole ihan pikkumäärä. Ja toiseksi tämä nuorten työttömyyden kesto onneksi on vain 11 ja 12 viikkoa, kun se keskimäärin on 42 viikkoa. Se on lyhytkestoista, se on hyvä asia. Ja Suomessa on EU-maiden vähiten nuoria pitkäaikaistyöttömiä. Enkä halua sanoa, että on kaikki hallituksen hyvää, mutta joka tapauksessa on kuitenkin tärkeitä lukuja. Se, missä me tarvitaan lisätoimia, on se jalkatyö, jota Pohjois-Savossa tehdään. Että mennään yrityksiin, avataan ovia, kerrotaan mitä voidaan tehdä nuorille, avataan piilotyöpaikkoja ja tehdään yhdessä alueellista paikallista yhteistyötä ja luodaan uusia työpaikkoja myös nuorille.